No niin, ihanaa. Aloitetaan sitten. Hyvä yleisö. Olemme täällä keskustelemassa erittäin vakavasta ilmiöstä, eli poliitikkoihin ja päättäjiin kohdistuvasta seksuaalisesta häirinnästä. Tämän päivän tapahtuma aloittaa YK:n oranssit päivät, eli vuosittaisen naisiin kohdistuvan väkivallan vastaisen kampanjan. Seksuaalinen häirintä on sukupuolittuneen väkivallan muoto ja sillä rajataan yhteiskunnallisia osallistumismahdollisuuksia kaikkialla maailmassa, myös Suomessa. Julkaisimme tänään tutkimustulokset selvityksessämme, jossa kartoitettiin suomalaisnaisten elämän aikaisia kokemuksia seksuaalisesta häirinnästä. Väestötasoa vastaavassa tutkimuksen mukaan 88% suomalaisnaisista on kokenut seksuaalista häirintää elämänsä aikana. Alle 35-vuotiaista ja vähemmistöön kuuluvista naisista liki 95% on kokenut häirintää. Seksuaalisen häirinnän kokemukset alkavat usein jo varhaisessa teini-iässä. Valtaosa häiritsijöistä on miehiä. Seksuaalinen häirintä ja pelkästään sen jatkuva uhka rajoittavat naisten ja tyttöjen mahdollisuuksia elää ja toimia yhteiskunnan täysivaltaisina jäseninä. Se aiheuttaa pelkoa ja turvattomuuden tunnetta. Politiikka ei ole yhteiskunnasta erillinen saareke, vaan samat valtasuhteet vaikuttavat myös päätöksenteon rakenteissa kaikkialla maailmassa. Parlamenttien välisen liiton selvityksen mukaan yli 80% naisparlamentaarikoista maailmanlaajuisesti on kokenut henkistä väkivaltaa toimikautensa aikana. 2/3 on joutunut seksististen ja nöyryyttävien kohtelun kohteeksi parlamenttikautensa aikana, usein mieskollegansa toimesta. Poliitikkoihin kohdistuva häirintä on uhka demokratialle sekä erityisesti naisten ja tyttöjen yhteiskunnalliselle ja poliittiselle osallistumiselle. Häirinnän ja vihapuheen tarkoituksena on vaientaa tietyt ihmisryhmät ja erityisesti nuoret naiset ja vähemmistöihin kuuluvat henkilöt. Sillä myös pyritään estämään tiettyjen asioiden, esimerkiksi ihmisoikeuksien ja tasa-arvon edistäminen. Poliitikkoihin kohdistuva verkkoväkivalta ja häirintä on lisääntynyt hälyttävästi. Politiikkaan lähtemisen ei pitäisi tarkoittaa sitä, että vihaa ja häirintää tulee sietää. Kaikilla pitäisi olla mahdollisuus ja oikeus osallistua julkisen vallan käyttämiseen. Aivan erityisesti vallan kahvaan kaivataan niitä, keillä ei perinteisesti tuota valtaa ole ollut. Naisia, vähemmistöihin kuuluvia ja nuoria. Niitä henkilöitä siis, joihin häirintä kaikista eniten kohdistuu. Tilanne on kestämätön ja kaipaa kipeästi ratkaisuja. Naisilla ja tytöillä tulee olla oikeus osallistua politiikkaan ja toimia sen johtopaikoilla ilman, että joutuu sietämään jatkuvaa häirintää ja vihapuhetta. Naisilla on oikeus olla turvassa politiikassa. Olemme todella iloisia siitä, että olemme saaneet kanssamme keskustelemaan huippupoliitikkoja ja asiantuntijoita puoluepolitiikan eri laidoilta. Nämä johtajat työskentelevät oikeudenmukaisemman ja tasa-arvoisemman Suomen ja maailman puolesta. Odotan innolla tämän illan keskusteluja ja ennen kaikkea ajatuksianne siitä, kuinka tätä ongelmaa voisi ratkaista. Illan aloittaa HBO:n dokumenttisarjan 5 valittua ensimmäisen osan katsominen, minkä jälkeen kuulemme ohjaaja Mia Halmeen ajatuksia aiheesta. Sen jälkeen seuraa kovasti odottamamme paneelikeskustelu, jonka juontaa toimittaja Jamur Ösberkan. Lopuksi kuulemme vielä kuntaministeri Anna-Kaisa Ikosen päätössanat. Kiitokset yleisölle niin täällä paikan päällä kuin linjoilla, kun olette kanssamme tänään täällä starttaamassa oransseja päiviä. Naisia vähätteleviin, väkivaltaa ylläpitäviin ja sitä normalisoiviin asenteisiin täytyy puuttua. Ja siihen tarvitaan meitä aivan kaikkia. Lopuksi vielä pari käytännön asiaa. Meillä on tänään täällä voimassa turvallisemman tilan periaatteet, jotka lähetettiinkin kaikille teille ennakkoon siinä sähköpostissa, missä toimitimme tiedot tästä tilaisuudesta. Paikalla on häirintäyhdyshenkilö Katariina, missä Katariina vilkuttelee siellä. Ja voitte kertoa hänelle tai kelle tahansa henkilökunnan jäsenistä, UN Women Suomen henkilökunnan jäsenillä on tällaiset lipareet tuossa rintapielessä, mikäli huomaatte tai koette uhkaavaa tai häiritsevää käytöstä. Pyritään siihen, että kaikilla on tänään täällä mielenkiintoinen, ajatuksia herättävä ja
ennen kaikkea turvallinen ilta. Kiitos, että olette täällä kanssamme ja että olette kanssamme vaatimassa sitä, että naisilla ja tytöillä on oikeus olla turvassa aivan kaikkialla ja myös politiikassa. Kiitos vielä kaikille osallistujille omasta puolestani ja nyt HB:n 5 valittua dokumentin pariin, minkä jälkeen annamme puheenvuoron ohjaaja Mia Halmelle. Suuremmoiset kiitokset kaikille äskeisessä dokumentissa esiintyville. Kyyneleet nousi silmiin monet kerrat ja kylmät väreet. Nyt me saadaan kuulla muutama sana naiselta, joka on kaiken tämän takana, jonka ansiosta me istumme tänään tässä ja voimaannumme tästä keskustelusta. Mia Halme, ohjaaja, ole hyvä. Kiitos. Noi oli aika suuret sanat, Jaana. Mun ekat sanat on, että kiitos UN Women Suomen naiset, jotka on saanut tämän aikaan. Kiitos tosi paljon, että mun työ saa olla osana tätä tapahtumaa. Ohjaajalle palkitsevinta on se, että oma teos löytää tiensä oikeaan paikkaan. Ja nyt mulla on tosi vahvasti semmoinen olo, että tämä on se oikea paikka. On ihanaa, että oma työ saa olla tavallaan taustalauluna jollekin tosi tärkeälle keskustelulle. Mä lähetän terveiset myös HBO Maxin tuottajalta Hanka Kastelikovalta Tsekeistä. Hän on ihan hirvittävän ylpeä, että hänen tuotantonsa on täällä. Meille molemmille tuntui tosi tärkeältä, että tavallaan se liekki, mikä paloi silloin, kun tehtiin tätä sarjaa, ei ole sammunut. Että vaikka nyt konkreettinen tilanne tuntuu aika erilaiselta. Mä olin eilen puhumassa tilaisuudessa, jossa esitettiin mun 2 vanhaa elokuvaa. Ensimmäinen niistä lähes 30 vuoden takaa. Ja se kertoo Naisasialiitto Unionissa 1900-luvun alussa vaikuttaneesta Helmi Tengeenistä. Hän oli merkittävässä roolissa käynnistämässä suomalaisten naisten äänioikeustaistelua. Ja hän esimerkiksi kirjoittaa kirjeessä feministikaverilleen, miten hän jännittää heidän ystävänsä Lucinda Haagmanin läpimenoa vaaleissa, että miten käy. Hyvin kävi. Lucinda Haagman meni läpi ja oli yksi Suomen ensimmäistä naiskansanedustajista vuonna 1907. Jotenkin se jännitys siinä kirjeessä tuntui tutulta. Tavallaan vaalijännitys, että ketkä naiset menee läpi. Tengeen myös teki valituksia omasta palkastaan. Esimerkiksi hän sai pienempää palkkaa kuin samaa työtä tekevä mies. Hän arvosteli monessa paikassa ylipäänsä naisten kohtelua. Ja tästä on siis 116 vuotta. Ja nyt kun mä ekaa kertaa aikoihin katsoin sitä elokuvaa, mulle tuli sellainen tunne, että me ollaan koko ajan näiden samojen asioiden parissa. Me käydään samoja kamppailuja. Ja että me tarvitaan koko ajan uusia ihmisiä ottamaan esiin vaikeita, mutta tärkeitä kysymyksiä. Ja me tarvitaan maailman muuttajia, jotka rohkenee altistaa itsensä arvostelulle. Ja mä en tiedä, onko se nykyään yhtään sen helpompaa kuin 100 vuotta sitten. Että ainakin nyt sosiaalinen media on tuonut arvosteluun ja häirintään semmoisia uusia ulottuvuuksia, että se saattaa olla jopa raskaampaa kuin aikanaan. Mutta mikään hän ei muutu yksin, maailmaa ei muuteta yksin, joten sinänsäkin tämä tapahtuma on aivan mahtava. Ihanaa, että teitä on täällä näin paljon, yhdessä jotain voidaan muuttaa. Ja erityissuuri kiitos tietenkin sarjaan osallistuneille ja nyt panelisteille täällä, että altistatte itseänne jatkuvasti, teette joka päivä työtä tasa-arvon puolesta. Ilman teidän rohkeuttanne mikään ei muuttuisi. Kiitos. Okei, nyt mulla oli kylmät väreet nilkkoja myöten, joten kiitos Mia. No niin, seuraavaksi siirrymme sitten paneelikeskustelun pariin, jossa puidaan poliitikkojen kohdistuvan häirinnän vaikutuksista demokratialle ja naisten poliittisille osallistumismahdollisuuksille. Ja ennen kaikkea,
millaisia ratkaisuja tähän tilanteeseen voitaisiin löytää. Ja ehdottaisin, että nyt kun kutsun nämä upeat panelistit paikalle, niin taputetaan koko ajan, koska tämä on ihan järkyttävää ja hienoa, että he ovat täällä tänään. Eli päästetäänpä panelistit kansanedustaja Li Andersson, Eeva Biaudet ja Maria Ohisalo lavalle. Kiitos paljon ja meillä on myös tutkija Tuija Saresma paikalla. Valtavan paljon kiitoksia. Ja keskustelun juontaa upea toimittaja Yağmur Özbergan. Ja valitettavasti täällä on näitä teknisiä mikrofonihaasteita, niin meidän täytyy nyt 2 mikrofonilla pärjätä, mutta we can do this. No niin, eli lämpimästi tervetuloa vielä yleisöä tietysti meidän mahtavat panelistit. Aivan mahtavaa olla täällä tänään näinkin tärkeän asian äärellä. Keskustelun teemana on tosiaan politiikkoihin kohdistuva seksuaalinen häirintä ja se, millaisia vaikutuksia sillä on poliittisen yhdenvertaisuuden toteutumiselle ja kuinka sitä ongelmaa voidaan ratkaista. Ja tänään täällä, niin kuin äsken jo esiteltiinkin meidän kanssa, Li Andersson, Maria Ohisalo, Eeva Biaudet ja tutkija, dosentti Tuija Saresma Jyväskylän yliopistosta. Minä olen Yağmur Özbergan, toimittaja, juontaja ja tuossa äsken kun Halmeen aivan mieletöntä dokumenttisarjaa katsoin, niin totesin kyllä, että välillä hävettää olla toimittaja. Mutta koska mä koen, että kaikella on niin kuin merkitystä, millä tavalla asioista uutisoidaan, millä tavalla kysymyksiä esitetään, niin tuossa mulla tuli kylmät väreet lähinnä siitä niin kuin häpeän tunteesta, mut mä koen, että mä haluan itse olla tekemässä muutosta tässä yhteiskunnassa ja mä haluan olla alistumassa ja altistumassa tietynlaiselle keskustelulle, niin puhumalla ja keskustelemallahan asioihin saadaan muutosta. Pidemmittä puheitta aloitetaan meidän paneeli. Ja ensimmäinen kysymys tulee Tuija sinulle. Sä olet tutkinut, voidaan mikrofonia laittaa eteenpäin ja katsotaan vielä, että se on myös päällä. Sä olet Tuija tutkinut politiikkoihin kohdistuvaa sukupuolittunutta häirintää ja vihapuhetta osana tätä Vihavallassa tutkimushanketta. Niin miltä tämä teema päättäjiin kohdistuvan häirinnän sukupuolittuneisuus, miltä se näyttäytyy tutkijan näkökulmasta? Mä haluan kanssa ensimmäisenä sanoa, että mä oon siis todella otettu, että mä saan olla täällä teidän kanssa. Niin siistiä, niin siistiä. Ja VR:n takia myöhästyin vähän tuosta alusta, mutta siis miten mieletöntä oli katsoa tota siis niin kuin yhdessä teidän kaikkien kanssa. Jotenkin ihan uskomaton kokemus. Kiitoksia teille kaikille. Me ollaan tutkittu siis tällä Vihavallassa tutkimushankkeessa sitä aihetta ja sitten mä oon niin muutenkin törmännyt siihen ja se näyttää sekä tutkijana että somessa olevana ihmisenä kyllä todella huolestuttavalta ja hurjalta. Kyllähän se on ihan selkeästi sukupuolittunut asia. Siitä ei ole kahta kysymystä. Se on ihan selvä asia, vaikka sitä yritetään niin kuin häivyttää ja peittää. Ja se pystytään niin kuin todentamaan numeroilla, se pystytään näyttämään laadullisesti, eli tavallaan niin kuin naisiin ja naispoliitikkoihin kohdistuvaa vihapuhetta on enemmän määrällisesti ja se on laadultaan erilaista. Se on niin kuin paljon, se on just seksuaalisoitua ja niin kuin rankempaa. Eli en mä voi sanoa mitään muuta kuin, että mä ihmettelen, miten kukaan kehtaa kieltää sen ilmiön olemassaoloa, kun se on niin monilla tavoilla todistettu. Itellä ainakin, mitä nousee päällimmäisenä mieleen, just kun sanoit, että se on ihan niin kuin konkretiaa, miten se kohdistuu naisiin eri tavalla kuin miehiin, niin aikoinaan, tai silloin kun Sanna Marin oli pääministerinä, niin häntähän jatkuvasti arvosteltiin vapaa-ajan käytöstä tai pukeutumisesta. Onko nämä sellaisia niin kuin konkreettisia, mitä nostit, jos vähän niin kuin enemmän siitä tutkimuksesta ja sen siitä konkreettia, onko nämä esimerkiksi semmoisia?
Joo, tämähän on siis tyypillistä. Niin kuin, musta tuntuu, että niin paljon sanottiin tuossa äsken, että mä en tiedä, onko mulla mitään uutta tähän niin kuin sanottavaa, mutta nämä on niitä tyypillisiä keinoja. Mennään siis sen niin kuin ihmisen henkilöön, eikä puhuta siitä enää sitä asiasta ollenkaan. Ulkonäkö, vaatteet, vapaa-ajan vietto, puhetapa, mikä ikinä siis sellaiset niin kuin täysin asiaan kuulumattomat jutut on ne, mutta ei siinä mitään, että niin kuin arvostellaan vähän, mutta kun siinä on myös sitä sellaista niin kuin väkivallan uhkaa ja sellaista niin kuin just näitä raiskaustoivotuksia ja muita, jotka ei ole mitenkään niin kuin harmittomia tai mitenkään viattomia, vaan ne on niin kuin todella vaarallisia. Ja kun tutkimusnäyttöä on siitä, että tällaiset puheet myös niin kuin edesauttaa sitä, että oikeasti ruvetaan käyttää fyysistä väkivaltaa, niin tämä ei ole millään tavalla leikin asia. Että tässä pitäisi olla todella huolissaan. Joo. Kiitoksia, Tuija. Seuraava kysymys on Li Anderssonille ja Maria Ohisalolle. Te toimitte edellisessä hallituskaudella politiikan huipulla niin teidän puolueiden johdossa kuin hallituksessakin. Miten häirintä ja mukaan lukien myös tämmöinen verkossa tapahtuva niin vaikuttaa naisten mahdollisuuksiin ja toisaalta myös kiinnostukseen toimia poliittisissa tehtävissä ja esimerkiksi puolustaa ihmisoikeuksia tai tasa-arvoa? Sä voit, Maria, aloittaa. Joo, kiitos kutsusta mukaan. Hienoa nähdä näin paljon ihmisiä mukana täällä tänään ja linjoilla myös, ja tätä keskustelua pitää aina käydä enemmän ja enemmän. Kuten tuossa nähtiin, niin sanoin sen jo aiemmin, että kyllähän niin kuin paitsi että on mukana politiikassa, on mukana vaikka järjestötyössä, ylipäätään uskaltaa asettua sellaisten ihmisten ja asioiden puolelle, jotka ei yleensä ehkä pidä itsestään ääntä, niin aika usein siihen saa aikamoista palautetta. Ja mä oon aina sanonut, niin kuin, mä haluan uudestaan ja uudestaan painottaa sitä, että kun tehdään demokratiatyötä, niin avoimessa Suomen kaltaisessa moniäänisessä demokratiassa on tärkeää se, että ihmisiä niin kuin politiikassa saa arvostella, niitä asioita saa arvostella, sitä tehtyä politiikkaa saa arvostella, mutta sitten kun mennään, juuri niin kuin sanot, mennään sinne henkilöön, vain ulkonäköön, lähdetään uhkailun tielle, kaikkeen tähän, niin kyllähän se karkottaa ihmisiä. Ja mä oon myös sanonut sen, että vein yhden tällaisen keissin käräjille. Olisi ollut useampiakin keissejä, mutta en lähtenyt viemään niitä sen takia eteenpäin, että myös ajattelin, että mä halusin saada sen yhden näytön siitä, että tämä ei ole ok. Tästä voi saada tuomion, mutta mä en halua antaa myöskään niin kuin lisää julkisuutta sellaisille tyypeille, jotka tekee sitä. Mutta kyllä meidän tarvii niitä asioita nostaa esille ja kyllä sen huomaa, niin kuin Emma Kari tuossa sanoi, että kuntavaalien alla, kun ihmisiä pyysi ehdolle, niin oli ne vaalit kuin vaalit. Ja nimenomaan naisten kanssa, kun puhuu, erityisesti vähemmistöihin kuuluvien naisten kanssa, kun puhuu, niin se pelko on aika kova. Uskaltaako lähteä mukaan? Millaista palautetta saa? Uskaltaako puhua just näistä tietyistä teemoista, vaikkapa vähemmistöjen oikeuksista? Ja varsinkin tässä niin kuin nyt tällä hetkellä kiristyneessä ilmapiirissä. Kyllä mä niin kuin sanon, että edelleen multa vaatii paikoin. Tulee sellaisia hetkiä, kun mä oon silleen, että okei, mä tiedän, että tätä asiaa pitää puolustaa nyt, mutta mä tiedän, mikä se on se paska show, joka tästä tulee, kun mä sanon sen ääneen nyt. Ja se vaatii joka kerta uutta uskallusta. Ja sen takia mä niinku haluan todella paljon erityisesti vähemmistöihin kuuluvia ihmisiä kannustaa lähtemään mukaan politiikkaan, vaikuttamaan monin eri tavoin. Kiitos, Maria. Joo, Maria puhui hyvin, ehkä muutama lisäys vielä. Mä luulen, että se semmoinen niin kuin iso somepainostus kohdistuu myöskin vähän niin kuin eri tavalla ja vaikuttaa eri tavalla eri asemassa oleviin naisiin politiikassa. Mun pahimmat kokemukset on itse asiassa melkein niiltä ajoilta, kun mä olin vasemmiston nuorten puheenjohtaja. Mulla ei ollut mitään, mikä olisi suojannut mua. Ei eduskuntaa, ei puoluetta. Ei niinku minkään, varsinkaan ei valtioneuvoston niinku turva-ihmisiä, ei mitään. Eli niinku poliittista työtään aloittavat nuoret naiset on minun mielestäni niinku jollain tavalla kaikkein suojamattomimpia sille vihalle ja sille painostukselle ja niille hiljentämisyrityksille. Ja sama pätee esimerkiksi tutkijoihin tai jopa kesätoimittajiin, missä meillä on aika tuoreita esimerkkejä myöskin Suomesta. Sitten jos on pidempään mukana, niin on tavallaan monia asioita siinä sun asemassa, joka tavallaan vähän suojaa, että on niinku tiettyjä rakenteita, jotka suojaa, se kokemus vähän suojaa ja auttaa niinku sen asian käsittelemisessä,
Mutta musta tuntuu, että se suurin riski silloin on se, mistä Annika Saarikko puhui tässä jaksossa, ja se on se kuoreen vetäytymisen riski, josta minun mielestäni se äärimmäinen lopputulos ollaan nähty niissä valinnoissa, mitä Sanna teki ton hallituskauden jälkeen, jolloin se tarve vetäytyä pois siitä niin kuin valtavan suuresta painostuksesta voi jopa kokonaan aiheuttaa halun vetäytyä politiikasta pois. Et silloin hän tavallaan, mä ymmärrän hänen valintojaan siis, mutta mä ajattelen myöskin, että on tavallaan niin kuin jollain tavalla onnistuttu ne, jotka koko ajan pyrki siihen. Sitten liittyen tähän, mitä Tuija sanoi näistä väkivallan teoista, niin tämä on myöskin ulottuvuus, jota ei oikein Suomessa olla käsitelty. Et mä pidän täysin käsittämättömänä sitä, että meillä on 3 rikosoikeudellista oikeudenkäyntiä prosessia käynnissä tällä hetkellä äärioikeistolaisesta terrorismista tässä maassa, jossa kohteena on ollut myös naispoliitikkoja, eikä tästä käydä mitään yhteiskunnallista keskustelua. Ei mitään. Et ne on osoituksia juuri siitä, mistä tässä puhutaan, miten tämä tietynlainen viha, valtavan iso somepaine ihan oikeasti myöskin sitten johtaa joidenkin ihmisten kohdalla tekoihin, tai vähintäänkin tekojen suunnitteluun. Kiitos. Li, pakko vielä esittää jatkokysymys. Ajatteletko, tai olisiko jo aika myös sitten politiikan #MeToolle? Tätähän on puitu ja puhuttu pitkään. Tuijakin ehkä tähän voi kommentoida tutkijana. Kokisitko, että se olisi tärkeää? Mä en tiedä, siis mulla ei ole kokemuksia politiikasta suorasta seksuaalisesta häirinnästä, muutamia tökeröjä kommentteja lukuun ottamatta. Mulla on kokemuksia kyllä raiskausfantasioista ja tappouhkauksia ja ties mitä niin kuin erittäin törkeitä someviestejä. Ja kyllä me ollaan tästä puhuttu. Mä oon ainakin puhunut tästä erittäin paljon. Tiedän, että Mariakin on puhunut tästä ja Eeva on puhunut tästä ja monet naispäättäjät ovat puhuneet siitä, että minkälaista tämä someviha on. Mutta ei se tunnu silti oikein johtavan mihinkään sen laajempaan yhteiskunnalliseen keskusteluun. Ehkä sen voisi kytkeä tähän MeToo-hashtagiin, ehkä johonkin muuhun, mutta mä väittäisin kyllä, että naiset itse ovat nostaneet tätä aihetta esille ja pyrkineet niin kun, kasvattamaan huomiota siihen jo pidempään. Haluatko Tuija kommentoida? Onko meillä vain yksi mikrofoni? Joo. Joo, siis mä oon niin samaa mieltä tuosta, kuin mitä Li sanoi, että mä niin kun jotenkin ajattelen, että on tärkeää, että yksittäiset naiset puhuu niistä mahdollista niin kuin seksuaalisen häirinnän ja muista näistä kokemuksistaan, mutta sitä ei saisi jättää niin kuin tavallaan heidän vastuulleen. Että sen täytyisi tajuta niin kuin se, että siinä on kyse rakenteellisesta asiasta, siinä on kyse semmoisesta kulttuurisesta olemisen tavasta, että se ei ole vain yksittäisten naisten kokemukset. Ja tavallaan siis tietenkin henkilökohtainen on poliittista ja niiden yksittäisten tarinoiden tuominen niin kuin julkisuuteen on tärkeää, koska sitten huomataan, että ne ei koske vain minua. Ne ei ole mua henkilökohtaisesti kohtaan suunnattuja ne hyökkäykset, vaan se on niin kuin yleisempi naisvihan ilmenemismuoto. Mutta että ajattelen, että siinä täytyisi koko ajan muistaa tosiaan ne rakenteet ja se, että mistä se kaikki johtuu. Kyllä. Juurikin näin. Otetaan seuraava kysymys, Eeva, sinulle. Voit ottaa jo mikrofonin käteen. Millaisia uhkia erityisesti naispolitiikkoihin kohdistuva häirintä asettaa demokratialle feministipolitiikan näkökulmasta? Tietenkin kaiken näköisiä, mutta mä olisin ehkä vähän tähän edelliseen halunnut. Mä oon kuitenkin niin vanha, että mulla on kokemuksia siitä, mitä tapahtuu naisille, jotka ottaa esiin. Joo, kommentoi ehdottomasti. En mä tiedä, te ette varmaan kukaan muista kikkelikortteja ja muita, mutta kyllä mun nuoruudessa politiikassa niin on aika selvää, miten käy naispoliitikon, kun hän kritisoi siitä, että häntä niin kuin, ja silloin ehkä se oli se avoin tapa niin kuin häiritä niin kuin seksuaalisia niin kuin viitteitä ja vitsiä ja niin kuin kommentteja sun ulkonäöstä ja miten seksikäs on ja niin tavalla, että koko ajan tunsi olevansa hirveän seksuaalinen olento ja se tietenkin on tosi häiritsevää ja se tekee myös sen, että ei halua olla niin paljon esille, tuntee niin kuin vähän alastomaksi olonsa. Ja Manne Laxén hän oikeasti lähti maasta. Hän oli demareiden naisliikkeen, oliko hän nyt puheenjohtaja tai pääsihteeri? Mä katson, täällä on ihmisiä, jotka muistaa, mutta joka tapauksessa pääsihteeri, mä katson apua muilta, niin
Ja mä jossain vaiheessa me puhuttiin presidentti Tarja Halosen kanssa siitä, että miksi ei oikeasti ole ihan ollut tällaista niin kuin sellaista mituuta politiikassa, niin en tiedä, että uskaltaako kukaan vieläkään. Ja kyllä mä muistan sen keskustelun, jossa mä oikeasti ehkä olin vähän naivi ja mä yritin eduskunnassa selittää. Me puhuttiin prostituutiosta ja seksuaalista hyväksikäytöstä ja niin edelleen. Ja sitten jotkut kansanedustajat seisoi mun vieressä käytävällä ja kertoi, miten ne oli ostanut seksiä. Ja oli tällaisia niin kuin tosi halventavia raiskausfantasioita ja näin. Ja mä sitten jossain eduskunnan istunnossa sanoin, että se niin kuin että on niin kuin hyvä ymmärtää, että se loukkaa niin kuin kaikkia naisia myös. Että se on se kohde, mutta että ihan selkeästi halusi jollain tavalla. Ja mä sanoin, että mä olin kuullut tällaista. Siitä on jo tosi kauan. Siitä nousi hirveä haloo ja ihmiset ei halunnut istua mun vieressä, kun meillä oli jotain kokouksia jossain ryhmissä. Se oli oikeasti tosi epämiellyttävää. Mä tunsin, että mä olin tehnyt jotain ihan kauheata, kun mä olin yrittänyt selittää, miltä se tuntui, kun puhutaan niin kuin naisista ylipäätänsä niin kuin, esineinä tai tavarana tai käyttötavarana. Se oli tosi epämiellyttävää. Ja nämä tuntuu tavallaan lieviltä, mutta mun mielestä ne kertoo jo sen, että miten paljon ne niin kuin rajaa sun liikkumatilaa ja olemassaoloa. Mutta kyllä se vaikuttaa siihen tilaan. Ja mä ajattelen nyt, kun mä oon kuitenkin ollut tosi pitkään mukana, että vieläkin se vaikuttaa minuun. Että kyllä mä huomaan, että mä teen valintoja, kun Maria sanoi, että miettii, että sanoinko mä nyt. Niin kun puhelin soi ja toimittajat soittaa tai jotain, niin että puhunko mä taas tästä asiasta, että jaksanko mä vielä tämän jutun. Ja niin kuin pitää niin kuin arvioida, että heittäytyykö siihen vai ei. Ja kyllähän me tiedetään kaikki, mitkä ne aiheet on, jossa meillä tulee tosi paljon tällaisia. Ja ehkä nuorempana oli enemmän just tällaisia niin kuin häirintää, suoranaista seksuaalista häirintää. Ja nyt se, niin kuin se muuttunut enemmän vihaksi, että se on niin kuin seksuaalista uhkailua ja väkivallalla niin kuin viittelistä. Ja kyllä se niin kuin vaikuttaa. Ja mä oon ajatellut, että on tosi tärkeää, että ainakin pystyy niin kuin juttelemaan toistensa kanssa ja jollain tavalla niin kuin näkemään, että se liittyy tähän, että yrittää niin kuin viedä multa valtaa ja tilaa ja että mun ääni ei saisi kuulua. Ja että mä niin kuin yritän tehdä sitä tosi poliittista, niin se helpottaa. Mutta kyllä se vieläkin, se vaikuttaa ja mun mielestä se tekee sen, että tällainen niin kuin julkinen keskustelutila, niin ikään kuin ne ihmiset, jotka käyttää tällaisia keinoja, niin he niin kuin saa paljon enemmän sitä julkista keskustelutilaa kuin sit muut äänenpainot. Ja kyllä se harkitsee aika monta kertaa, että meneekö vastaamaan Twitteriin. Ja sitten mä ajattelin vielä sanoa ihan viimeiseksi, että kyllähän eduskunnassa on myöskin viharikoksista tuomittuja henkilöitä, jotka ei vieläkään, meillä on aika arvokkailla paikoillakin, joka on mun mielestä, no meillä on puhemiehenä esimerkiksi, mä istun hänen allaan siellä niinku, ja et vaikka mä ajattelen, että se mitä on puhuttu niinku kymmeniä vuosia sitten, niin se ei se niinku sillä tavalla, että mä nyt niinku itkisin, kun mä menen sieltä ulos, mutta musta se on tosi epämiellyttävää. Et musta on epämiellyttävää niinku, ja mulla on vaikea olla ajattelematta niitä juttuja. Ja se tuntuu mun mielestä oudolta. Ja silloin tietenkin on tosi tärkeää, että saa niinku sitä suojaa muilta. Että voi tuntea, että on niinku yhdessä. Ja mä oon ollut niin iloinen, että sä oot tutkinut näitä asioita, koska ne antaa meille ihan erilaisia työkaluja. Että se ei ole niinku henkilökohtainen. Me ei tarvitse vain puhua itsestämme tai kaverista, vaan voidaan puhua yleisemmin. Kiitos Eeva. Otetaan Marialta. Niin, ja kun se on se sun työyhteisö. Sä oot niinku, paitsi sun puolueen kanssa työyhteisössä, niin sä oot niiden niinku 199 muun kansanedustajan ja kaikkien avustajien ja muiden kanssa myös samaa työyhteisöä. Et eduskunta on varmaan niinku ehkä silleen fyysisiltä käytöstavoiltaan sivistyneempi tänä päivänä kuin mitä se aiemmin on ollut, mitä on niin kuin lukenut aiemmin historiasta, että ne eduskunnan hissit oli kuulemma aivan todella ahdistavia kamalia paikkoja. Mä ajattelen sitä edelleen tänä päivänä, kun mä menen niihin hisseihin, mutta mulla ei ollut ikinä mitään ongelmaa. Ja siitä jotain kiitosta sille jollekin tasa-arvotyölle varmasti siinä talossa, mutta sitten on niin, että siellä on näitä niin kuin keissejä, joissa ei esimerkiksi pyydetä anteeksi sitä, miksi on saatu niitä tuomioita.
miksi on sanottu asioita, että varmaan silloin on tarkoitettu niitä asioita ja siinä työyhteisössä me sitten työskennellään. Ja ehkä se, että vaikka siellä ei seksuaalisesti ahdisteltaisi siinä talossa, mutta sitten kun se niin kuin viha on siirtynyt sieltä yhteisestä keskustelufoorumista miljoonaan muuhun johonkin kanavaan, mistä sä et edes tiedä, missä sun niin kuin juttuja jaetaan, susta leikataan joku videopätkä jostain sun sanomisesta, liitetään toiseen pätkään, tehdään niin kuin, paitsi että niin kuin liitetään leikkaa liimaa tavalla, niin sitten deepfake-videoita ja muita alkaa jo vähitellen tulla, missä sun suuhun voidaan laittaa ihan mitä vaan. Tavanomaisin keino varmaan on, niin kuin, sehän on yleistä demokratiahäirintää myös, että tehdään joku kuva ihmisestä ja vaan kirjoitetaan päälle ja laitetaan, että Ohisalo nyt sanoi näin tai Andersson sanoi näin, vaikka me ei oltaisi ikinä sanottu mitään sellaista. Ja ihmiset ei etsi sitä linkkiä, että missä se alun perin sanottiin se asia. Ei ihmiset tarkista niitä. Ja sitten kun me niinku haastetaan näitä, että hei, että mä en ole koskaan sanonut mitään tällaista, että älkää niinku tulko tästä tuomitsemaan minua. Sitten sanotaan, että no mut ehkä sä olisit voinut sanoa tai ehkä sä olisit saattanut tehdä jotain tällaista. Ja näin jää elämään niinku totuuksiksi. Ja meistä niin kuin tietyllä tavalla on sellainen mätäsilli tai silakka strategia jopa. Tätä on itse asiassa Jessica Aron Putinin trollit-kirjassa. Suosittelen lukemaan sen kirjan. Venäjällä käytetty ihan aidosti niin kuin sodankäynnin keinona myös, että vihollisiin hierotaan pahaa hajua niin kauan, että ne alkaa haista ja näyttää pahalta ja jopa niiden lähellä olevat ihmiset alkaa ajatella, että niissä on jotain vikaa ja jotain mätää ja pahaa. Ja kas kummaa jossain vaiheessa sitten ihmiset alkaa ajatella näin. Ja sitten voi olla, että jossain vaiheessa naispoliitikkoja voi olla vaikka vaikeampi toimia senkin vuoksi politiikassa, että meistä aletaan kehitellä kaiken näköistä väärää totuutta. Kiitos Maria. Mennään eteenpäin. Meillä on vielä muutama kysymys, mitä halutaan käsitellä. Ja siis todella hyviä ja pysäyttäviä, ei kyllä valitettavasti mitenkään ehkä yllättäviä vastauksia, tai mitä te kerrotte, että en mä tiedä, yllättääkö nämä ketään meistä, mitä siellä tapahtuu. Mutta tutkimukset osoittaa ja teidän puheet osoittaa, että politiikoihin kohdistuvalla häirinnällä ja vihapuheella on konkreettisia vaikutuksia siihen, millaiset henkilöt haluaa osallistua julkiseen päätöksentekoon. Sillä on myös vaikutuksia siihen, millaisia teemoja poliitikot uskaltaa tai jaksaa tuoda keskusteluun. Kuinka me voidaan kuitenkin varmistaa se, että politiikkaan uskaltaa ja haluaa jatkossakin lähteä mukaan mahdollisimman moninainen joukko ihmisiä? Mitä sanot, Li? Joo, siis mä ajattelen tässä keskusteluyhteydessä myöskin monesti mun edellisen kauden kollegaa Sultan Said Ahmedia meidän eduskuntaryhmästä, joka taatusti sai enemmän vihapalautetta ja huomattavan paljon väkivaltaisempaa kuin minä. Mä näin uskaltaisin väittää, että se oli niin kuin erittäin rajua. Eli tämä ei ole asia, joka liittyy vain naisten oikeuksiin, vaan myöskin niin kuin vähemmistöjen oikeuksiin, rodullistettujen suomalaisten oikeuksiin, ylipäätänsä niin kuin kenen tahansa mahdollisuuksiin toimia politiikassa, joka ei ole niin kuin valkoinen heteromies Suomesta, jos mä nyt näin sanon. Se vaatii todella määrätietoista strategista työtä niin puolueilta kuin meidän eri poliittisilta instituutioilta. Suomen vaalijärjestelmä on todella raadollinen. Jos mä vertaan siihen työhön, mitä mun kollegat muissa Pohjoismaissa pystyy tekemään, missä on listavaalit, niin ne pystyy myöskin nostamaan sen listavaalijärjestelmän kautta aliedustettuja ryhmiä, päättäjiä niiden eduskuntaryhmiin. Ne pystyy niin kuin omilla toimillaan myöskin huolehtimaan siitä, että se niin kuin edustajien, päättäjien, että tämä edustavuus toteutuisi päättävissä elimissä. Kun taas Suomessa, missä äänestäjät valitsee ja kampanjabudjetit ja näkyvyys ja monet muut tällaiset seikat vaikuttaa paljon enemmän, niin meillä on tavallaan puolueissa niin kuin vähemmän suoria tapoja kontrolloida tätä. Ja silloin nousee kysymykseen se, että miten paljon puolueissa pystytään ja halutaan nostaa aliedustettujen ryhmiä edustavia ehdokkaita siinä poliittisessa työssä. Onko joku tietty strategia sille, pystytäänkö vaalitukea antamaan jollain muulla tavalla niin kuin tukemaan sitä heidän kampanjointiaan ja näkyvyyttään. Ja sitten, jos käy hyvin ja tulee valituksi, niin tulee kysymys siitä, että miten paljon sitten näissä eri instituutioissa aidosti puututaan vihapuheeseen. Siinähän eduskunnalla on erittäin huono track record.
Ja kulttuuri on siltä osin kyllä muuttunut mun mielestä ihan siinä aikana, kun mä oon ollut siellä. Evalla on paljon pidempi kokemus, pystyy sanomaan. Ei se mitään herkkua ollut 90-luvulla myöskään, mutta musta tuntuu, että se niin kuin kausi kaudelta se keskusteluilmapiiri siellä tulehtuu. Ja nythän tämä tuore puhemies myös aloitti tämän valintapuheensa sillä, että hän haluaa puolustaa kansanedustajien sananvapautta. Tavallaan se oli niin kuin reaktio siihen keskusteluun, mitä oli pyritty käymään kunnioittavasta puheesta. Ja eli se, miten puututaan, miten tuetaan edustajia, vähemmistöryhmien edustajia, kun jotain tapahtuu. Musta Suldanillakin ollut ja myöskin muilla on ollut esimerkiksi näistä taksimatkoista ihan käsittämättömiä skandaaleja, jotka yleensä on johtunut siitä, että turvallisuusosasto eduskunnassa on suositellut taksin käyttöä sen sijaan, että käyttäisi julkisia tai kulkisi niin kuin yksinään myöhään illalla. Ja siitä huolimatta nämä aina toistuu uudestaan nämä niin kuin taksiskandaalit, missä sit media ei tee omaa työtään, vaan päinvastoin sit mustamaalaa niitä ihmisiä, jotka on vain noudattanut heille kuuluvia ohjeita. Et niin kuin on lukuisia esimerkkejä, mutta niin kuin point being, että se vaatii määrätietoista strategiaa. Nämä asiat ei korjannut itsestään. Kiitos Li. Joo, voit. Li sanoi mun mielestä hyvin, että on tietysti pitkäjänteistä työtä, mutta että kyllähän tässä niin kuin Mia hyvin edellä sanoit, että aika samojen asioiden äärellä tänä päivänäkin edelleen saatetaan olla kuin mitä 130 vuotta sitten. Eli aika paljon meidän pitää tehdä niin kuin yhteiskunnassa ja lähtien sieltä ihan pienistä lapsista, miten me ylipäätään suhtaudutaan niin kuin moninaisuuteen, miten me torjutaan vaikkapa rasismia jo varhaiskasvatuksesta lähtien, miten me keskustellaan ihmisten yhdenvertaisuudesta, omista rajoista, turvallisista tiloista, miten sanotetaan omia tunteita, ettei sitä vihaa tarvitse lähteä purkaa muihin ihmisiin. Jotainhan meillä tässä yhteiskunnassa on tällä hetkellä hyvin pahasti vielä, kun nyt näitä selvityksiä siitä, että nuoret miehet, iso niin kuin joukko nuoria miehiä olisi valmiita käyttämään väkivaltaa omien niin kuin päämäärien edistämiseen. Tai siis ihan järkyttäviä otsikoita, mitä on ollut tässä viime aikoina, että millaista syvällä olevaa pahoinvointia tässä yhteiskunnassa on. Jonkunlaista osattomuutta, joka ehkä paikoin sitten säteilee jonkunlaisena niin kuin muiden ihmisten tallomisena paikoin. Ei aina välttämättä niin. On myös esimerkkejä siitä, että on erittäin hyväosaisia ihmisiä, jotka haluavat, niin kuin, että heiltä ei ole kukaan ollut ottamassa mitään pois ja silti he haluavat talloa muita ihmisiä. Mutta silti mä ajattelen, että yhdenvertainen yhteiskunta kaikkinensa on parempi tae sille, että ihmiset uskaltaa lähteä mukaan. Ja sitten tarvitaan konkreettisia työkaluja työpaikoilla, oli ne sitten matalan kynnyksen ilmoittamiskanavia sellaisista lähtien. Toisaalta sitten sinnekin tasolle, globaalitasolle ja EU-tasolle, miten me säädellään vaikkapa somejättejä aidosti EU-lainsäädännöllä, että me velvoitetaan niitä alustoja tekemään itse sitä paskaduunia, mitä tällä hetkellä he itse asiassa syytää niin kuin kehittyviin maihin paikoin ihmiset siivoavat somesta sellaista roskaa, mitä sinne niin kuin laitetaan. Ja nämä jätit ei aidosti kanna sitä vastuutaan, minkälaista rikollista materiaalia ja kaikkea pahaa internetissä leviää. Ja mä oon tosi huolissani vaikkapa TikTokin kaltaisista alustoista, jotka aidosti levittää todella paljon disinformaatiota, todella paljon aidosti terveydelle ja turvallisuudelle haitallista materiaalia, jotka on myös tehty koukuttamaan ihmismieltä. Ja jos siellä leviää vaikkapa vähemmistöihin, naisiin kohdistuvia jotain ilmiöitä, niin kuka niitä sieltä niin kuin seuloo? Kyllä meidän pitää EU:na pystyä sitten sääntelemään paremmin tällaisia. Ei välttämättä ratkaisu ole se, että kielletään kokonainen joku somealusta, mutta niitä teknologioita, jotka koukuttaa pahasti, sellaisia ainakin pitäisi pystyä sääntelemään. Että kyllä niitä keinoja pitää löytää, niitä on paljon. Hyviä käytänteitä pitää ottaa enemmän käyttöön ja vaan aidosti pitää enemmän ääntä yhdessä. Joo, kyllä. Mä ajattelen myös, että puoluejärjestelmähän on aika mielenkiintoinen. Sehän antaa valtavia mahdollisuuksia. Puolueethan on todella, niin kuin, jos ajattelet, että ne yleensä niillä on alueellisesti tosi kattavia järjestöjä. Että harvat järjestöt pystyy niin kuin tavallaan kattamaan niin paljon erilaisia ihmisiä ja houkuttelemaan kuitenkin, vaikka jäseniä ei ehkä ole niin paljon meidän niin kuin ympärillä. Politiikassa kuitenkin keskustelu käy ja vaalikalenterit niin kuin määrittelee, että mistä keskustellaan. Että kyllä mun mielestä siinä jotenkin pitäisi taas jotenkin tehdä joku tällainen ryhtiliike, jolla voisi niin kuin, pohtia, että miten tällaista niin kuin
syrjimättömyyttä ja sitten kaikkea häirintä ja vihapuhe ja myöskin niin kuin yhdenvertaisuutta ja tasa-arvoa voidaan edistää niin kuin aktiivisemmin. Et ei riitä, että niin kuin ollaan vaan jotain mieltä, vaan meidän pitää myöskin toimia. Ja mä ymmärrän tavallaan esimerkiksi, että vähemmistöt, ihmiset, jotka ovat näkyviä vähemmistöjä, ei varsinkin varmaan naiset, niin se on aika paljon vaadittu, että lähtee ensimmäisenä mukaan, koska joutuu niin olemaan se edustaja koko sen ikään kuin ryhmän, että naiset noin yleensä meitä alkaa olla sen verran, että me voidaan olla jo vähän erilaisia naisia ja meitä on monenlaisia ja se antaa niin kuin vapautta, että ei tarvitse aina edustaa kaikkia, mutta mitä pienempää ryhmään tavallaan nähdään, että sä edustat ja sä joudut edustamaan niitä kaikkia, se on aika kova diili. Ja sen takia jollain tavalla se pitäisi askel olla tosi iso, että tulisi niin kuin enemmän niin kuin moninaisuutta. Ja sitten täytyy muistaa mun mielestä, että naisia ei vieläkään ollut kertaakaan yli puolet. Ei missään politiikan tasolla ja paitsi että hallituksissa. Ja mä ajattelen kyllä, mua kans itketti monta kertaa, ei vaan ne surulliset tai liikkiksi hetket, mutta mua muutenkin, kun ihmiset on kysynyt multa, että edellisestä hallituksesta, niin mä oon niin kuin, mun elämässä se on ollut ääretön suuri saavutus, että 5 johtajaa, naisjohtajaa, ja siellä oli useampikin naisia, mutta et silti on tossa asemassa. Ja mä ajattelen, ja multa aina on monesti kysytty, että onko sillä väliä. Ja joskus mä ajattelen, että nämä itse sanoo, että sillä on liian vähän väliä sillä sukupuolella, koska mun mielestä sillä oli, että mä näin, että sitä politiikkaa tehtiin eri tavoin. Se yhteistyö toimi eri tavoin. Kaikki, ja mun mielestä oli aivan liikuttavaa, miten he puhuu, että he tekee niin kuin seuraaville sukupolville lapsilleen. Et jotenkin mun mielestä niin kuin se näkökulma mun mielestä oli erilainen ja sen lisäksi tietenkin oli aivan äärettömän fantastinen esimerkki, että tämä on mahdollista. Ja sehän oli niin kuin maailman huomiota, mutta se herätti myös meille. Mutta se herätti myös vastareaktion. Et sekin on hyvä muistaa, että silloin kun tavallaan tapahtuu jotenkin tällaisia hyppäyksiä, yhtäkkiä naiset ottaa tilaa tai yhtäkkiä ehkä jotkut muut vähemmistöt ottaa enemmän tilaa, niin silloinhan se vastareaktio tulee. Et eihän se niin kauan, kun istuu kiltisti rivissä, vaan silloin, kun antaa oman äänensä kuulua ja vaikuttaa elämään, maailmanmenoon, kehitykseen ja ratkaisuihin. Mutta mä ajattelen silti, että kyllä me niin kuin ollaan plussan puolella, vaikka tuntuu siltä, että tämä on niin kuin tiukka paikka tämä. Ja mä ajattelen, että meidän täytyy vaan niin kuin kerätä uudestaan voimia ja pyrkiä löytämään, millä tavalla voi edetä. Mutta mulle se oli aivan äärettömän suuri ja mä oon niin ylpeä teistä. Ja mä aina monesti on sanonut, että ei ne ollut niin kuin mitä tahansa naisia. Että on hyvä muistaa, että ei se ollut ihan kuka tahansa nainen, joka pääsi tuohon. Että kyllä ne oli aivan erityisen briljantteja myös henkilöitä. Kiitos. Ole hyvä, Tuija. Kiitos. Mä ihan samaa mieltä. Siis olitte tosi hieno esimerkki ja mä oon kanssa niin ylpeä ja kyllä on ikävä ton hallituksen aikoja ihan niin kuin vilpittömästi sanottuna. Mä haluaisin vielä niin kuin kulttuurin tutkijana tässä korostaa tavallaan jatkaa tuosta, mistä Eeva sanoi, että miten tärkeitä ne representaatiot oikeasti on. Tuossa mainittiin Spicerit, tuossa mainittiin Barbit. Nyt tämä niin kuin sarja on meille oikeasti sellaista niin kuin se fiilis, mikä tuossa oli, kun istui tosiaan teidän kanssa katsoja, se valtava niin kuin voimautumisen tunne, mikä siitä tuli. Sillä on oikeasti paljon merkitystä, että meillä on ollut sellainen hallitus, jossa oli 5 upeata naista, upea viisikko siellä. Ja tämmöisillä asioilla on merkitystä ja sitten, että niitä dokumentoidaan tällä tavalla. Se on ihan äärimmäisen tärkeää. Ja mä aion kyllä katsottaa tuon myös pojallani. Ja tyttäreni varmasti lähtee innolla mukaan katsoa. Ei olla vielä ehditty, mutta poika voi olla vähän siinä ja siinä. Mutta mä aion kyllä pakottaa sen katsomaan. Ja mä uskon, että se sitten ihan, siis se istuttaa sen telkkarin ääreen, koska kyllä se sitten varmaan onnistuu. Popcorni, joo. Mutta representaation merkitys oikeasti. Se, että meillä on tommosia esimerkkejä. Meillä on niin kuin uskoo siihen, että tällainen voi niinku tulla vielä uudestaan. Me ei olla menetetty kaikkia vielä. Me saadaan vielä joskus sellainen hallitus, jossa on niinku mahtavia tyyppejä. Kiitos, Tuija. Siis mun on pakko kommentoida. Mä oon ihan varma, että me oltiin aivan kauheita haastateltavia kaikki. Siis nyt tuli vahvistus tälle, koska siis mun täytyy sanoa, että mä tiedän
mä en nyt halua puhua Marian puolesta, mutta mä niinku uskallan sanoa, että me oltiin kaikki aika rikkinäisiä ton hallituskauden jälkeen monesta syystä. Mun on edelleen niinku vähän vaikea katsoa tai itkemättä suoraan sanoen, koska toi oli aivan todella rankka hallituskausi monesta syystä, jotka nyt kyllä käy ilmi myöskin tuolta. Ja mä oon todella kiitollinen, että siitä huolimatta, että me oltiin maailman kauheimmat haastateltavat, että joku on dokumentoinut ton. Että siinä on tavallaan, että se jää niinku meille myöskin muistoksi tuosta ajasta. Ja en mä ajatellut sitä, kun sulla on niin tajuttoman paljon duunia, että et sä niinku pysähdy tavallaan katsomaan sitä, että onko jossain somessa jotain vihaa tuolla. Ja mä ainakin menin vaan, koko ajan mennään seuraavaan ratkaistavaan asiaan ja näin. Et mä huomasin tämän vastareaktion vasta vaalipäivän jälkeen, jolloin oli niin vahva vahingon ilo ja viha, joka täytti mun jokaista kanavaa viikkotolkulla ja kuukausitolkulla sen vaalipäivän jälkeen. Jumalauta, vihdoin päästiin teistä eroon, että teitte niin käsittämättömän paskaa työtä. Ja niin kuin, että oli semmoinen oikein niin kuin voimansa tunnossa oleva some-oikeisto-blokki siellä myllyttämässä viikkotolkulla ja kuukausitolkulla. Että musta tuntuu, että vasta kesän jälkeen mä pääsin henkisesti toipumaan tuosta kaudesta tästä syystä. Et silloin mä jotenkin ymmärsin myöskin sen, että kuinka vahva toi vastareaktio varmaan oli sitten ollut koko ajan pinnan alla sen kauden aikana, ja me ei ehkä niin kuin ehditty nähdä sitä edes kunnolla viisikossa. Joo, kiitos. Otetaan Marialta vielä lyhyt kommentti. Joo, musta tuntuu, että mä aloin huomata sen jossain vaiheessa hallituskautta, kun alkoi tulee enemmän tätä tällaista somematskua, joka niinku, että sun suuhun oli laitettu sanoja, meidän kaikkien niinku osalta tehtiin sellaista feikkimateriaalia, joka tuli silmille kaikkialta, ja postauksia alettiin levittää erilaisiin ryhmiin, josta tultiin niinku joukkoina morkkaamaan, haukkumaan. Mä oon joutunut palkkaa ihmisiä tekemään työtä, siivoamaan mun niinku kanavia monta vuotta. Ja jossain vaiheessa mä oon sit vaan ihan suorilta myös alkanut blokkaamaan ihmisiä, jotka tekee vain häirintää ja vihaa. Ja mä haluan myös kiittää tästä dokumentista tosi paljon sillä hetkellä, kun sitä kuvattiin, ja kun varsinkin siinä näitte aikajänteen, että se kesti aika pitkään lopulta sitten syksystä niin kuin 2021 lähtien, ja mä olin välissä pois vanhempainvapaalle, tulin takaisin, ja sitten se aikataulu oli niin tiukka, että mä olisin, että vieläks ne haluu matskua, ja me oltiin jo, joku taisi sanoa, että kävi avantouimassa, ja sitä kohtaa ei ikinä kai tullutkaan, että sä menit avantoon asti sen takia, sitä ei tullut sinne, ja sä käytit sun aikaa, ja jokainen kohta ei tullutkaan sinne, ja sitten kun oli niin paljon kaikkea, mutta lopulta sitten kun se tuli, niin ehkä mä ymmärsin siinä kohtaa myös paremmin, mitä Eeva sanot, pystyi näkemään vähän ulkopuolelta sen, että mitä siinä tapahtui kaikkea sinä aikana. Ja onhan se ollut mielettömän niin kuin historiallinen aika kaikkinensa, kun miettii Suomen koko NATO-prosessia, Venäjän brutaalia hyökkäyssotaa, COVID-19, siis ihan jäätävän isoja asioita, jonka läpi mentiin tuolla porukalla. Mutta sitten sä olit löytänyt sinne sellaisia kulmia, mistä me kaikki oltiin myöhemmin vähän silleen, että me ei oikein tiedetty, että mitä te haette ja mitä te haluatte. Ja se oli ehkä totta kai varmaan teidän ajatuskin, että sitten sieltä saattoi nimenomaan tulla meille myös yllätyksiä. Ja musta esimerkiksi se meidän perhetaustojen jotenkin nostaminen sinne, joka oli paljon itse asiassa asioita, jotka yhdisti viisikkoa, mitä me ei ehkä hiffattu itse ihan samalla tavalla edes ennen sitä. Kiitos siitä työstä. Annetaan aplodit. Otetaan yksi kysymys jokaiselta teiltä. Lyhyt, napakka vastaus, koska sitten meidän täytyy ottaa myös yleisökysymyksiä. Millaisia te vähän jo niin kuin vastasittekin tähän, mutta nyt ehkä voisi vähän niin kuin kiteyttää yhdellä lauseella toiveena. Millaisia ratkaisuja tarvitaan naispolitiikoihin kohdistuvan seksuaalisen häirinnän ja verkkoväkivallan lopettamiseen? Mitä tulisi erityisesti ottaa huomioon ongelman ratkaisemisessa? Tuija. Ei ole helppo, mutta Ei. mä ehkä ajattelen, että mitä erityisesti tulisi ottaa huomioon on se ideologinen vastustus, mikä on olemassa koko tämän aiheen käsittelyä niin kuin ajatellen. Ja tavallaan se, että meillä on oikeasti puhemiehenä tästä niin kuin tuomittu henkilö ja näin, niin siellä on niin kuin puoli
eduskuntaa sitä mieltä, että koko vihapuhetta ei ole olemassakaan ja ei ole mitään naisiin kohdistuvaa ja höpö, olkaa hiljaa. Niin sen tiedostaminen, että tässä on, ja tämä ei ole kyse pelkästään niin kuin Suomen eduskunnasta ja Suomen hallituksesta, vaan tämä on niin kuin globaali radikaali oikeiston nousu, joka on johtanut tähän tilanteeseen. Ja se on ideologinen, siellä pyritään nimenomaan tähän niin kuin hiljentämiseen. Ja on ihan hirmu vaikea jotakin yksittäisiä keinoja niin kuin miettiä. Että niitä täytyy olla yksittäisiä keinoja, mutta että täytyy niin kuin myös ymmärtää, että se on tämä iso kuvio. Ja sit se on pakko niinku hahmottaa ennen kuin oikeastaan voi edes lähteä. Ja se on vähän niin kuin toivoton, mutta toisaalta se on vain se yksi ideologinen puoli. On myös muita mahdollisia niinku tapoja miettiä maailmaa ja toimia sitten sen mukaan. Joo. Kiitos Tuija. Ole hyvä Eeva. Mä luulen, että sananvapauden ja vihapuheen ja niin kuin tällaisen vihan lietsonnan niin kuin tämä jännite on tärkeää, että siitä puhutaan enemmän. Ja kyllähän sitä ymmärtää, että poliitikot eri niin kuin syistä niin kuin vähän piiloutuu ikään kuin taistelemaan sananvapauden puolesta ja on valinnut sen niin kuin taktiikan ja käyttää myöskin meidän ihmisoikeusretoriikkaa tavallaan väärin, jolla puolustetaan, vaikka me tiedetään. Sehän tarkoittaa samalla, että ei tunnusta kansainvälisiä sopimuksia ja sitoumuksia, kun laajentaa tavallaan siitä, mitä yleisesti on hyväksytty tulkintaa ja niin kuin tavallaan rikkoakseen, loukatakseen, uhatakseen ja niin edelleen. Ja sitten meidän ehkä se eduskunta, just tämä tilanne, niin tämähän on itse asiassa aika uusi ja me ei ehkä olla ihan totuttuja, niin kuin, että tavallaan se niin kuin kunnioitus myös eduskuntaa kohtaan on myös vaikea, se estää myös vähän niin kuin käsittelemästä sitä, koska ne instituutiot on kuitenkin tärkeitä meille. Ja mä ajattelen joskus, että on tosi tärkeää ylläpitää myöskin eduskunnan sisällä se, että meidän tehtävä on myös suojella parlamenttia niin, että me ryhdytään toimenpiteisiin ja estetään sellaiset tilanteet, jotka ei saisi esimerkiksi kun valitaan. Ja joskus, jos ei tule koordinoitua, niin se tarkoittaa, että kukaan ei oikein tiedä, kuka tulee valituksi johonkin ja näin. Et kyllä näistä täytyy kantaa yhteisvastuuta myös. Ja se on niin kuin parlamentin suojelemista, mun mielestä eduskunnan suojelemista. Mutta siinä mun mielestä niin kuin meidän pitää saada myös muut mukaan kuin ne, joihin vihapuhe kohdistuu. Mä tiedän, esimerkiksi Ujuni on puhunut tästä, muut on puhunut rasismin kohdalla, että ei riitä, että ne joutuu taistelemaan paikastaan, joihin nämä asiat kohdistuvat, vaan naiset. Ja kyllähän meillä tosi, vaikka me ollaan niin kuin yli 100 vuotta pitkään on naisliike tehnyt tätä työtä, niin silti meidän asiat on todella vielä, myöskin se politiikka on sukupuolittunut, että miehet jostain syystä osallistuu tosi vähän tähän tasa-arvoon. Ja silloin kun he on intohimoisia, niin se yleensä on tasa-arvon vastaan. Ja että me tarvittaisiin kyllä enemmän miehiä ja myös johtaja. On presidentinvaalit. Heidän kuuluu ymmärtää, mitä tasa-arvo tarkoittaa. Heidän kuuluu, se on osa poliitikon kompetenssia, vaikka ne olisi kuka. Et liian helposti vielä hyväksytään, että he saa sanoa, että tästä mä nyt en niin tiedä. Että ikään kuin se olisi tärkeä alue. Ja se koskee koko ihmisoikeuskeskustelua mun mielestä. Ja siinä mä luulen, että se on se tapa. Ja sitten tietenkin systemaattisesti rakentaa niitä lainsäädäntöjä. Kyllähän meillä on tapahtunut myöskin. Meillä nykyään on esimerkiksi rikoksen kovenemisperuste on esimerkiksi myös viha, joka perustuu sukupuoleen. Kiitos Eeva. Marjalta ja Liiltä lyhyet. Joo, mä haluan kiittää tässä kohtaa Ujuni Ahmedia sun huikean hienosta duunista. Mä olin perjantaina katsomassa Kansallisteatterissa tytöille, jotka ajattelevat olevansa yksin, aivan mieletön kuvaus siitä, miten tässä yhteiskunnassa me valkoiset feministit myöskään emme ole tehneet vielä tarpeeksi töitä. Mä ajattelen, että se oli ihan mieletön tärkeä haasto sille, että kun tähän duuniin tarvitaan mukaan kaikki, ihan kaikella tavalla puhumalla tosi avoimesti, raatorehellisesti asioista, kuka tässä yhteiskunnassa äänensä saa kuuluviin, niin silloin nimenomaan myös meillä, kun on valtapositioita jo, niin näistä käsin meidän tehtävä on, niin kuin Liimus hyvin kuvasit sitä, että nimenomaan puolueorganisaatioista tehdä sitä duunia, houkutella mukaan jengiä, riippumatta siitä, millainen oma tausta, lähtökohdat, mitä tahansa on. Ja sitten myös
jossain kysymyksissä, mitä saatiin etukäteen, oli joku kysymys siitä, että pitääkö että onko sijaa empatialle vai pitääkö vaan nahka olla tosi paksu. Mä ajattelen, että voi yhtä aikaa olla paksunahkaisia muijia ja tosi paljon empatiaa. Ja siitä empatiasta ei missään tapauksessa pidä päästä irti, koska mitä tästä maailman muuttamisesta sitten tulee, jos me menetetään empatia. Mä en ainakaan aio siitä päästä irti. Okei, mä oon tosi lyhyt. Mä tiedän, että meidän pitää vastata kaikkeen lainsäädäntöä ja somesääntelyä ja kaikkea, mutta mä sanon, että toisten tuki. Mä tiedän, että mä puhun mun kollegoista. Me kapseloidaan joka ikinen tsemppimaili ja viesti, mitä me saadaan tänne näin. Ja niillä on väliä. Ihana, kiitos. Annetaan isot aplodit. Meillä on ainakin yksi kysymys tulossa. No niin, sieltä. Mä tuon sulle tämän. Kiitos. Mä oon Shadia Rask ja mä ajattelin jo dokumentin aikana, että jos tulee mahdollisuus kysyä, mä haluan kysyä, koska Li Anderssonin neuvo oli niin loistava, että pitää harjoitella sitä tilan ottamista. Naisena sitä aivan liian usein pienentää itsensä ja teidän keskustelu on ollut aivan valtavan validoivaa, kiitos siitä. Tutkijana ja Ylen kolumnistina myös nämä vihapuheasiat on henkilökohtaisesti tuttuja ja tämä on ollut jotenkin todella voimaannuttava kokemus. Ja mä ajattelin, että jotenkin haluaisin kysyä ja haastaa sitä, että millä tavalla niin kuin meidän jokaisen organisaation ja työpaikan pitäisi paremmin tukea niin kuin rakenteiden tasolla. Teillä on tullut tosi hyviä ajatuksia siitä, mutta vielä tämmöinen kysymys sellaisille organisaatioille, missä ei ole ihmistä, joka voisi auttaa somen putsaamisessa tai turvapalveluita, niin mitä vielä tarvitaan? Joo, tämä on erittäin hyvä kysymys. Mä oon miettinyt sitä aika paljon nyt, kun meillä on ollut esimerkiksi nämä kesätoimittajat, tutkijat, että tavallaan mä näkisin, että tällaisena päivänä niin jokaisella työpaikalla pitää olla niin kuin toimintasuunnitelma sen omien työntekijöiden, varsinkin jos olet jollain tavalla julkisessa tehtävässä, niin niiden suojelemiseksi ja myöskin siitä, miten toimitaan, jos ihminen joutuu tämmöisen systemaattisen häirinnän kohteeksi, koska ne on kampanjoita, se on niin kuin, siinä on systematiikkaa. Ja minusta se on niin kuin äärimmäisen tärkeää, että se organisaatio asettuu sen ihmisen puolelle. Sut ei jätetä yksin, vaan se organisaatio puolustaa sitä ihmistä. On muita ihmisiä siinä työyhteisössä, joka pystyy siivoamaan ne somekanavat. On olemassa ikään kuin joku häntä ylempi taho, joka pitää hänen puoliaan julkisuudessa. On se sitten yliopiston rehtori tai lehden päätoimittaja, kuka lie se on, mutta asettuu ikään kuin sen ihmisen tueksi niin kuin koko sillä omalla auktoriteetillään ja legitimiteetillään. Et niin kuin ainakin minun mielestäni tällaiset niin kuin vähimmäistoimintaohjeet pitäisi olla kaikissa organisaatioissa, missä ihmiset on julkisuuden kanssa tekemisissä. Sen lisäksi, että meidän tietenkin pitää myöskin miettiä niin kuin organisaatioiden sisäisiä toimintatapoja. Ja mä luulen, että kaikilla puolueilla lienee jo turvallisen tilan säännöt, olettaisin ainakin näin. Se, miten ne hyvin ne toteutuu, on aina niin kuin kysymys erikseen, mutta et tehdään myöskin sit sellaista tietoista yhdenvertaisuustyötä organisaatioiden sisällä tämän niin kuin julkisen tuen lisäksi. Musta Li sanoi tosi hyvin, että se on johtamiskysymys. Miten esihenkilövastuussa olevat ihmiset hoitaa sen työyhteisön ihmisten hyvinvointia? Kannetaanko aidosti vastuuta yhdessä? Me ollaan Eevan kanssa lakivaliokunnan jäseniä ja oli varmaan toinen tai kolmas kokous valiokunnalla, kun puhuttiin jo maalittamisesta ja se niin kuin on konkreettinen ilmiö, joka on olemassa. Siitä on tutkimusta, tietoa. Tämä hallituksen uusi oikeusministeri kertoi kuitenkin, että sille ei tulla tekemään niin kuin lainsäädännössä yhtään mitään. Silti mä ajattelen, että sen puolesta pitää meteliä, ääntä. Tulee myös seuraavat hallituskaudet ja nyt on aika tehdä sitä pohjatyötä. Se on taas kerran sellainen rakenne, joka auttaa sitten eri organisaatioiden tasoilla ja yksilöiden tasoilla aidosti sitten puuttumaan näihin asioihin. Mutta kyllä siinä niin kuin
ei me voida liikaa ehkä, niin kuin sanoit, että joudut pakottamaan ehkä poikasi katsomaan tämän, niin ehkä voimme kukin tahollamme valita myös yhteisöstämme ihmisiä, jotka eivät halua näistä asioista puhua. Voimme tuoda esimerkkejä, miksi on ongelma X ja Y, mitä voimme sille yhdessä tehdä, ja ei koskaan voi olla liikaa sitä yhteistä keskustelua ja ymmärryksen lisäämistä. Kiitos. Eeva, ole hyvä. Tosi hyviä puheenvuoroja ja kannatan niitä kaikkia. Mä ajattelen, että sen lisäksi, että joku asettuu sen kohteeksi joutuneen rinnalle, niin se johtajan ja sen organisaation tavallaan auktoriteetin asettautuminen julkisuudessa on myös se signaali sit ulospäin, miten vaikutetaan, että tämä ei ollut hyväksyttävää, kun niin kun tehdään yleisiä normeja. Et mun mielestä se on sitten myös tosi tärkeää, että ei vaan auteta sitä yksilöä, se ei ole niin vain yksilö, vaan tässä organisaatiossa tämä ei ole niin kuin toivottavaa eikä se tuota mitään hyvää. Et jotenkin rakentaa sitä enemmän. Ja toinen asia, mitä me ollaan esimerkiksi eduskunnassa, kun me ollaan tehty nyt pari kautta ihan eduskunnan sisäistä tasa-arvotyötä ja mä oon ollut siellä mukana aktiivisesti, niin yksi sellainen, mitä mä luulen tosi monilla työpaikoilla on, että joku, joka joutuu häirinnän tai syrjinnän kohteeksi tai vihapuheen kohteeksi, yleensä niin kuin asetetaan selvittämään itse niin kuin sitä polkua, että joutuu. Ja sit ehkä ajatellaan jotenkin väärin, kun meillä on niin kuin tapana ajatella, että oikeudenkäynnissä niin syyttäjä ja vastaaja, että siellä pitää, niin kuin heidän pitää olla niin kuin vastakkain. Mutta että tässähän ei ole nyt kysymys tuomioistuimesta, vaan kysymys on yleensä enemmän ilmiöstä siellä työpaikalla. Ei välttämättä ehkä loppupuolella ole niin tärkeää, että kaikki tietää, kuka on nyt ollut syyllinen ja tehnyt sen pahan, koska niitä voi olla tietenkin tosi paljon eri skaaloja, mutta on tärkeää, että se on niin kuin herkkä se, että voi ottaa esille myös vähän pienemmältä tuntuvia, mutta silti häiritseviä asioita. Ja silloin niin kuin se, että asettaa heidät vastakkain, ei tuota mitään hyvää, vaan jollain tavalla jonkun pitäisi vastata siitä, että tässä organisaatiossa esiintyy tällaista ja niin kuin viedä sitä enemmän sellaisena kulttuurina, keskustelutapana, mitä ei hyväksytä ja mistä me halutaan pois ja treenata ja ottaa niin kuin koulutusta ja tällaista. Mutta se, että niin kuin ihmiset joutuu niin kuin keskenään tavallaan ikään kuin, niin se ei tuota mitään hyvää. Et yleensä ja meillä on ehkä vähän liiaksi vielä se tapa. Me luullaan, että sun pitää nyt tulla kertomaan, kuka teki noin. Ja sitten me tuodaan se toinen, että mitä sä sanot, pyydätkö sä anteeksi. Ja se on niin kuin, ei se tuota muuta kuin nämä kaksi ihmistä on tosi ongelmissa toistensa kanssa. Että se järjestelmä mun pitäisi niinku kehittyä. Me ymmärretään, että nämä on yleensä osa kulttuuria, mikä on sallittua. Miksi kukaan ei reagoi, kun jotkut heittää läppää jollain tavalla. Että tämä niinku on enemmän niinku yhteisöllistä myös, kun se ei tietenkään ole rikos tai riippuu tietenkin teosta. Mutta suurin osa tällaisesta, niin hän on sellaista, mikä kohde ajattelee, että oliko mä nyt vähän liian herkkää. Tiedättekö? Se ei ole niin kuin aina niin, että ne menee yli sen hirveän riman, vaan se teki vaan niin kuin, oli vaan vaikeaa ja nyt musta tuntuu tosi pahalta. Ja niistäkin pitää pystyä jollain tavalla puhumaan. Tuija vielä oli Tuosta mä haluaisinkin jatkaa, että me ollaan nyt, kun aina sanotaan, että vihapuhettahan kun ei ole määritelty laissa ja bla bla ja ei sitä sitten ole olemassakaan, niin mä ja meidän tutkimusprojektissa ollaan nyt ruvettu miettimään, että pitäisikö puhua sitten myrkkypuheesta. Ja siinä tulisi tavallaan just toi, että se ei ole vaan ne niin kuin laittomat, ne joista joutuu vankilaan tai saa sakot, vaan ne kaikki pienet teot, jotka kertyessään niin kuin alkaa vaikuttaa. Ne myrkyttää sitä kohdetta, ne myrkyttää koko tätä niin kuin ikään kuin yhteiskuntaruumista ja sitä puhekulttuuria, joka on. Ja sitten mä niin kuin tuossa kävin Kemissä tuossa puhumassa, niin junassa keksin tämmöisen, että ne on sitten myrkyttäjiä ne, joista tiedämme kaikki, ketkä ne ovat, ne niin kuin, joilla on tosi paljon vaikutusvaltaa. Ne myrkyttää tarkoituksella muun muassa hyökkäämällä naispoliitikkoja kohtaan. Ja ne olisi, niin kuin, se pitäisi saada tuomittua se sellainen niin kuin myrkyttäminen. Ja sitten vielä tuosta, että se on siis hyvinvointiasia toi niin kuin häirintään puuttuminen, mutta se on myös niin kuin, työsuojeluasia. Että se on, sanotaan myös laissa, että jokaisen niin kuin, lafkan täytyy puuttua siihen. Kiitoksia. Ja kiitoksia meidän panelisteille. Valitettavasti meidän aika on loppunut. Kiitos tärkeistä ja hyvistä puheenvuoroista ja kiitos, että jaksatte. Annetaan isot aplodit. Ja antakaa vielä enemmän ääntä kaikille naispoliitikoille. Tämä on ihan mieletön. Kiitos paljon. Kiitos valtavan paljon tekemästänne työstä ja
kiitos kaikille kärsivällisyydestä nyt tämän aikataulumme kanssa. Kello on paljon. Ihan vielä tähän muutamana viimeisenä huomiona. Meidän tänään julkaisema häirintätutkimus nimenomaan osoitti, että häirintää koetaan eniten julkisissa tiloissa. Ja senpä takia meillä on aivan uskomaton kunnia nyt saada päättää tämä ilta kunta-asioista vastaavan Anna-Kaisa Ikosen ministerin puheenvuoroon. Ja me tulemme keräämään vetoomuksen nyt kaikille kuntapäättäjille siitä, että heillä on vastuu tehdä omista kunnistaan turvallisia kaikille. Joten olkaa hyvä ministeri. Suurkiitos, että olette täällä. Kiitoksia paljon ja on ilo tulla tänne näin ja erinomaisen hienoa, että olette keräämässä tällaista. Sitä me varmasti tarvitaan. Mä kuuntelin tuossa äsken tätä ihan paneelia. Musta oli hirveän hyvä, että pääsin kuulemaan nyt vasta loppuosan, mutta musta tämä, että meillä on esimerkkejä. Meillä on naisia, jotka rikkoo lasikattoja tai ihan pienestä tytöstä lähtien. Musta on tosi hienoa ollut nähdä kuntienkin ihan lastenparlamentin pieniä tyttöjä, jotka ottaa aktiivisesti asiaa ja on varannut, mäkin olen aikaisemmin toiminut Tampereella pormestarina, niin oli ihan yksi nelisluokkainen tyttökin, joka oli valmistellut oikein ja tuli hienosti esittelee ja hän on edennyt vaikka mihinkään, että on ollut siis tosi hieno seurata tällaista, että kaikenikäisiä tyttöjä ja naisia myöskin mahdollistetaan osallistua. Mutta on pakko sanoa tästä lasikattojen, mun oma kokemukseni oli reilu 10 vuotta sitten, kun tulin Tampereellakin. Tampere on nyt tällä hetkellä 244-vuotias kaupunki. Mä olin 2013, kun tuli ekan kerran pormestariksi, olin ensimmäinen naisjohtaja siinä kaupungissa. Ja kyllä se aika pitkä aika oli, että ihan hyvä, että tuli rikottua, mutta kyllä mä muistan, tiettekö, silloinkin kun aloitti siinä tehtävässä, niin sitä oli jotenkin, silloin oli vielä, siis ajatelkaa, että 10 vuodessa itse asiassa kuntajohtajakentässäkin on tapahtunut tosi iso muutos. Että nyt on yhä enemmän myöskin naisia, ei tarpeeksi kyllä, on samaa mieltä, että edelleenkin täytyy siinä saada, mutta oli sillä tavalla, että niin kun, silloin pukeutui usein jakkuihin ja muuta, että oli pakko niin kun hakea se tavallaan se uskottavuus pukeutumisella ja muulla. Jonkun kerran menin Kiinaan, oli tämmöinen EU-Kiina-tapaaminen, mistä meitä oli pormestareita myöskin, ja meitä oli 6 eurooppalaista pormestaria, mä olin ainoa nainen. Tulin tämmöiseen isoon auditorioon, paikka oli siinä eturivissä, kun mä olin puhujana. Kukaan ei tervehtinyt. Ja sitten kun mä tulin pitämään puheenvuoron, sen jälkeen siinä olikin pitkä jono ja tällä tavalla niin kuin korttien kanssa vasta titteli teki jonkun ihmisen. Ja silloin sitten jotenkin oikein todella havahtui siihen, että miten vahvasti joissain toisissa kulttuureissa se sukupuoli määrittää. Et luojan kiitos, me ollaan pitkällä edellä, mutta ei mekään kyllä maalissa vielä olla, että sitä työtä jatkuu. Mutta hyvät ystävät, mä lupasin ihan muutaman lyhyen ajatuksen tähän loppuun tästä julkisen tilan ja julkisen hallinnon puolesta todeta. Ja niin kuin te olette puhunut tässä tänään, niin on selvää, että kun me katsotaan ympäri maailmaa, niin naiset ja tytöt pelkää valitettavasti, kokee seksuaalista häirintää, ylipäätään häirintää, väkivaltaa. Ja se on asia, jota me ei saada hyväksyä, ei missään yhteiskunnassa. Ja se, että kun me katsotaan tätä julkista tilaa, niin tätä tapahtuu kaduilla, se tapahtuu busseissa, ratikoissa, junissa, eri puolilla julkisissa tiloissa, vaikkapa kirjastoissa, se voi olla hyvin monenlaisissa paikoissa, vessoissa, että ei unohdeta mitään tilaa, mikä voisi olla, että tunnistetaan tämä kysymys. Ja niin kuin tänään tässä UN Women Suomen kyselytutkissa todettiin, niin tosiaan Suomikaan ei tässä ole poikkeus, vaikka me monelta osin ollaan mallimaa näissä asioissa. Niin ajatelkaa, että 88% suomalaisista naisista joskus elämänsä aikana kokee tätä, niin onhan se huolestuttava luku, lähes jokainen meistä. Et se on asia, jonka eteen on kyllä syytäkin jatkaa työtä. Ja se, että vielä kun valtaosa tästä tapahtuu julkisissa ja puolijulkisissa kaupunkitiloissa, niin silloin on myöskin tärkeää, että me päättäjinä asetetaan tavoitteeksi, että me kehitetään vaikkapa kaupunkitiloja sellaisiksi, että niissä on turvallinen olo ja niissä on aidosti turvallista. Mä tuun tänne äsken juuri loppui Tampereen kaupunginvaltuusto, onneksi pystyy nykyään Teamsilla osallistumaan, niin onnistuin tulemaan tähän sieltä. Niin sielläkin juuri puhuttiin vaikkapa valaistuksesta. Miten esimerkiksi tällaisella ihan konkreettisella asialla me voidaan niin kuin tukea tätä turvallista ja ylipäätään semmoinen turvallinen kaupunkisuunnittelu ja kaupunkitilojen kehittäminen on olennaista. Mutta kyllä se vaatii myöskin sitä, että meillä on päättäjinä ihmisiä, meillä on riittävän moninainen joukko ja että meillä myöskin tytöt ja naiset lähtee ehdolle.
ehdolle ja lähtee eri tavoin vaikuttaa. Politiikka on yksi tie, ja puhuttiin sitä, me varmaan kaikki politiikasta ja puolueesta riippumatta, niin on kokemuksia siitä, että aina se ei ollut pelkästään kannustavaa se palaute, mitä on saatu. Mutta juuri siksi, että tehdään sitä työtä, että ainakaan semmoinen niin kuin häirinnän pelko, seksuaalisen väkivallan pelko ei olisi sellaisia asioita, jotka estää osallistumasta. Sen eteen meidän täytyy tehdä, ja siinä mielessä on kyllä tosi hieno ollut nähdä, että moni valtuusto on lähtenyt kehittämään vaikkapa tämmöisiä eettisiä periaatteita, turvallisen tilan periaatteita, että miten koetaan niin kuin hyväksi se tila olla yhdessä. Ja täytyy sanoa, että kyllä sitä kun katsoo valtakunnan politiikkaa, niin se on itse asiassa aika paljon toksisempaa vielä. Että kunnanvaltuustoissa monissa on jo päästy askeleita eteenpäin, että ehkä voidaan välillä valtakunnan politiikassa katsoa sinne, että miten on luotu. Mutta on meillä kyllä monissa valtuustoissakin haasteita, että sitä en ollenkaan väitä. Mutta musta se, että UN Women on tehnyt yli 10 vuoden ajan ansiokasta työtä näiden julkisten turvallisten tilojen luomiseksi osana tätä Safe Cities lippulaivahankettaan, niin on aivan erinomaisen hieno asia. Ja se, että sitten UN Women Suomi on vielä tuonut näitä käytäntöjä Suomeen, niin ehkä me annetaan sille tässä välissä väliaplodit. Ihan vielä voisin muutaman ajatuksen jakaa siitä, että millä tavalla hallituksessa ollaan tällä hetkellä viemässä eteenpäin näitä osallisuuden politiikkaa ja ylipäätään yhteiskuntaan osallisuuden vahvistamista. Mulla itselleni on tässä niin kuin ennen kaikkea hallintopolitiikkaa, kuntapolitiikkaa vastuulla ja siinä itse asiassa on aika paljonkin semmoisia asioita. Me ollaan esimerkiksi juuri käynnistetty tämmöinen kansallinen ohjelma demokratiaa ja osallisuuden edistämiseksi ja siinä on tavoitteena lisätä myös äänestysaktiivisuutta, lasten ja nuorten osallisuutta nyt tällainen lasten oikeuksien päivänä, demokratia- ja ihmisoikeuskasvatuksen kehittämistä ja hyvän keskustelukulttuurin vahvistamista ja siitä ollaan valmistelemassa tällaista valtioneuvoston periaatepäätöstä ensi vuodeksi. Eli tällaisilla konkreettisilla asioilla. Tai OECD. Me tehdään tosi hyvää yhteistyötä tällä hetkellä. Juuri viime viikolla lanseerattiin tällaista OECDn avoimen hallinnon työtä. Siellä tehdään niin kuin tosi paljon työtä esimerkiksi tällaisen niin kuin luottamuksen ja demokratian vahvistamiseksi ja siinä on mukana myöskin vahva naisnäkökulma. Puhutaan osallisuudesta, avoimesta hallinnosta, sukupuolten tasa-arvon edistämisestä hallinnossa ja päätöksenteossa. Eli juuri siitä ytimestä, mitä äsken tässä paneelissakin oli kyse. Ja siinä tavoitteena on niin kuin eri jäsenmaissa myöskin viedä eteenpäin instituutioista tai oikeastaan enemmänkin purkaa sieltä sellaisia esteitä, jotka niin kuin estää naisia ja tyttöjä osallistumasta. Ja sielläkin valitettavasti nousee usein juuri tämä häirinnän ja väkivallan pelko ja ylipäätään pelko, että se on siinä mielessä kyllä tosi konkreettinen asia, minkä äärellä tänään ollaan. Ja myöskin kansalaisjärjestöstrategialla viedään eteenpäin demokratiaa, osallisuutta, siihen käynnistettiin juuri työryhmä. Mut päätän lopulta siihen ajatukseen, että kun me puhutaan tästä osallisuudesta ja siitä, että miten me voidaan sitä viedä eteenpäin, niin ehkä kaikkein tärkeintä meidän on katsoa juurisyitä. Tässä äsken paneelissa, olikohan se Maria, joka puhui tästä niin kuin kasvusta, että miten ihan pienestä lapsesta asti me kasvetaan. Ja kyllähän se on niin kuin paljolti tällaisia ihan, että minkälaisessa ympäristössä me ollaan ja mitkä asiat vaikuttaa aina toisiin, että palataan sinne juurille. Me julkaistiin tässä juuri lokakuussa tämmöinen avoimen hallinnon sitoumukset vuosille 2023-2027. Ja näissä esimerkiksi on yksi näistä sitoumuksista juuri se, että torjutaan yhteistyöllä tahallista ja tahatonta väärän tiedon levitystä. Puhutaan mis- ja disinformaatiosta, vihapuheen vähentämisestä ja tämän tyyppisistä asioista. Ja tämä on tärkeää, että sitä työtä tehdään yhteiskunnan eri puolilla ja että me kootaan myöskin sitä työtä yhteistyössä yhteen. Pidän sitä hirveän tärkeänä, että me päästään niihin tavoitteisiin, juhlaviin tavoitteisiin, mistä me nyt puhutaan. Ja se, että miten me päästään näihin juurisyihin kiinni, jotka on näitä osatekijöitä vihapuheelle ja väärän tiedon levittämiselle tai ylipäätään erilaisille osallisuuden vastavoimille. On tärkeää ymmärtää, että siinä on monenlaisia tekijöitä. Joskus se voi olla ihan sitä, että on vaikea ymmärtää asioita. On 10-14% väestöstä tarvitsee esimerkiksi selkokieltä, eli selkeää tällaista niin kuin yleiskieltä, helpompaa kieltä, että pystyy pysyä myöskin mukana. Ja siksi esimerkiksi tämä selkokielen kehittäminen on yksi elementti. Tai sitten juuri tämmöinen häirintäturvallisuus. Näitä me voidaan löytää hyvin erilaisista näkökulmista useampia tekijöitä ja on tärkeääkin, että me katsotaan sitä sillä kokonaisvaltaisesti. Ja ennen kaikkea, kun me palataan sitten tähän julkisiin palveluihin, julkiseen hallintoon, julkisiin tiloihin, niin on tärkeää, että jokainen kohtaaminen
tarjoaa sellaisen ihmiselle, kuka se ihminen onkaan, niin kokemuksen tällaisesta, että hänet kohdataan ihmisenä, hänet kohdataan arvostaen, hänen asiansa on tärkeä ja siihen tartutaan. Lopulta tämä ei ole ihan hirveän paljon tätä monimutkaisempaa, jos me niin kuin ihan aidosti pyritään kohtaamaan jokainen ihminen ihmisenä. Ja tässä meillä on nyt julkistettuna, nyt mä luettelen erilaisia tällaisia välineitä, mutta minusta se on tärkeää, että tunnistetaan myöskin, että meillä on niin kuin konkreettisia välineitä, niin oli esimerkiksi tämmöinen demokraattisten kohtaamisten käsikirja, jonka pääperiaatteet on tasa-arvo ja vapaus ja se, että miten ne toteutuu kohtaamisissa. Jos me se otetaan evääksi eri työyhteisöihin, eri paikkoihin ja myöskin julkisen hallinnon kehittämiseen, että kohtaamisissa arvostetaan jokaista ihmistä. Me on puhuttu tänään nyt naisnäkökulmasta. Se on yksi semmoinen haasteita, se pystytään tunnistamaan, mutta pidetään myöskin kaikki muut vähemmistönäkökulmat. Meillä, tai naisnäkökulma ei ole vähemmistönäkökulma tietenkään, eikö niin, mutta erilaiset sellaiset näkökulmat, että missä mahdollisesti joku asia voi jäädä vähempään huomioon, niin minusta se on sellainen hieno ihmisyyden periaate, jolla me varmasti rakennetaan parempaa yhteiskuntaa. Mutta vielä kerran lämmin kiitos, että sain tulla tänne näin ja oikein hienoa, voimaannuttavaa syksyä teille kaikille. Kiitoksia. Lämmin kiitos kaikille, että olette jaksanut tämän illan meidän kanssa tämän äärimmäisen tärkeän aiheen parissa. Ja me laitetaan teille sähköpostilla erilaisia keinoja, miten voitte osallistua, joten toivottavasti kaikki on kirjautunut, jättäneet yhteystietonsa tänään, niin saadaan sitten kertoa teille, että mitä eri kanavia on esimerkiksi omaa työyhteisöä osallistaa, millä tavalla saadaan vähennettyä häirintää Suomessa, millä tavalla voidaan vedota kuntapäättäjiin. Valtavan suuret kiitokset kaikille, erityiskiitokset tietenkin naisille politiikassa, että te ajatte meidän asioita ja jaksatte. Kiitos.